On teille kaikille YouTuben ihmisille, elämille ja alieneille. Tää on mun ainoa video Growtopiaa. Ja tässä on tällainen hassun hauska kiva kaveri. Ja tässä mukana on Veikko PvP. Onks jotain? Sanokaa. Noniin. Terve Niilun kanavalla. Se on muuten totta. Mun oikein nimi on Niilo. Joku random tyyppi. Okei, ei tullutkaan sellaista. Piikkejä. Ja haluutko? Okei. Sori, tässä Growtopiassa mulla ei ainakaan niin... Ei kenelläkään. Pystyy laittaa äätä. Mä en puhu, joten venatkaa pari sekkaa. Okei, Mulla on ruokana joku kuuma pestopasta kyllä. Se on Lidlalla. Joo, mä syödään pestopastaa nami. Mutta kuumaa. Ja me ei olla koskaan nähty niinku tän oikeeta naamaa. Nyt on sanoit. Ei. Sano se vaan. Tää on siis selvästi kakkosluokalla. Mutta tulee 3. ja mä oon nyt 3. ja tuun 4. Onko tää kakkosluokkalainen? Oh. Mä ei olla koskaan nähty tän oikeeta naamaa. Ja 2 päivää on pelannut ja mulla on... Arvaa mitä mä oon kerran tehnyt tässä maassa. Kun mä hyppäsin tuolta, niin mä hyppäsin suoraan tuohon piikkiin. Kiva. Elikkä siis... Tässä on meidän maailma. Tässä on sun maailma. Se meni tonne. Tässä on siis tän Veetin maailma. Tää on jopa sellainen. Mutta siis... Niillä on siinä.
puutarha. Laitan tänne. No. Joo. Tän maailman nimi on Me 2 Kamua ja mun maailman on Pasila 665. 664. Oho, anteeksi. Täällä on jotain puita. Joo, jotain tämmöisiä puita. Ei vitsi, mä kuolin. Nyt tuli kyllä ansa. Joten mä ajattelin tehdä näin. Että... Joo. Niin. Takaisin meidän maailmassa. Täällä on tämmönen droppi-juttu. Joo. Moppa. Mun droppipaikka. Niilo ei voi laittaa tänne palikoita. Niilo, mene tähän. Jossa mä oon. Ja täällä on tällaisia teleporttipaikkoja, siis jos Suomi. Joo, Suomi. Ja tää Me 2 Kamua. Laita tähän VS. Okei, laita siihen VS. Onko sulla ove? Joo, 32. Anna mulle yksi. Okei, missä se on? Missä toi... Se meni omaa paikkaa. Tää on kyllä hyvin tottelivainen tää. Ja jos tästä kanavasta tulee nyt Growtopia-kanava, niin tää poika tulee olemaan varmaan monessa videossa. Missäköhän se on? Ourin viereen. Niin joo, tää on joku tällainen. Mä en yhtään tiedä mitä tää on, mutta... Se lähti meidän paikkaan. Joo. Ja, no niin. Okei. Niilo. Sori. 15. 14. Ei tarvii. Niilo. Niin? Voiko se tulla dropata? En. Mitäs asiat on nyt? Siis ei haittaa, jos se katsoo tämän videon. Ei siis haittaa, että sillä on paljon asiaa. Mutta ei se... Tai siis niinku... Ei siinä nyt mitään oo. Ei siinä mitään pahaa. Joten mitäköhän asiaa täällä olisi? Jos luulee, että tässä on skama... Jos luulee, että tässä on skameri, niin en. Niin on. Joo. Tää on mun ja Veikko PvP-kaverit. Mulla on siis kaikki siipiä tällaista. Ja nyt vaikka mä oon pelannut 2 päivää.
ulos tästä. Mutta eiköhän tää video ollut tässä. Sorry. Video.